Haista paskalaihiala S-tuulista ja tässä istutaan sohvalla ja kohta hoitaan paskaa Kaos TV:ssä. Pahoittelee jo etukäteen. No niin, morjesta vaan kaikille Kaos TV:n katsilijoille. Päivä numero 2 täällä Nummirokissa ja tällä kertaa istutettiin tänne niin sanottuun piinapenkkiin, niin S-Tool. Niin morjesta, mitäs yleisesti ottaen bändille tällä hetkellä kuuluu ja miten teillä on kesä lähtenyt käyntiin? Bändillehän kuuluu siinä mielessä hyvä, että levy alkaa olla pikkuhiljaa niin kuin finaalissa ja se soundaa yllättävän hyvälle. Et siitä on pitänyt huolentaa meidän luottomies ja kesä lähti nyt käyntiin, miten lähti käyntiin, mutta No miten se lähti? No se lähti YKK. Mutta ei siis muuten olo vähän niin kuin odottava, että käydään nämä kesäfestarit ja lättyä tulee sitten tuossa kesän jälkeen ja sitten tavallaan lähdetään kiertämään klubeja ja se häpäisö jatkuu sitten sitä ainakin vuoden loppuun asti, että jotakin. Kyllä, mutta ei mitään. Näillä mennään. Niin, tätä iltaa venattiin kovasti. Nyt oli vähän tämmönen show, mutta joskus se menee näin. Ei se mitään. Niin, kai se nyt on kuitenkin noi tekniset jutut semmosia, että harvemminpa niihin itse mitään voi. Jos siellä joku asia hajoaa lavalla, niin se nyt on vain elämää, joka varmaan sillä hetkellä totta kai ottaa aivoon, mutta niin kuin, kai se on kuitenkin semmoinen asia, että ei sille oikein mitään voi. Ei, ja siis oli ja meni ja tietenkin tympäsi. Kyllä se vähän tympäsi, mutta ei se mitään. Tällä startilla seuraavan kerran vedetään aivan viturraa aivana viikon päästä. No tosiaan teillä on tulossa muitakin festarikeikkoja kuin tämä, niin mitkä on teidän omat suosikkifestarit Suomessa? Onko joku semmoinen, joka niin kuin nousee aina odotusarvoltaansa ylitse muiden? On. Nummirok. Tää on mun mielestä, kaikki ei välttämättä tajua, etenkään ihmiset välttämättä Helsingissä ei tajua, että tällaisessa maaseutun idyllissä voisi olla... Vellet! Niin. Koska siis tää... Täällä on nyt joku ongelma helsinkiläistä. Ei todellakaan, koska mä rakastan myös Tuska-festivalia, kyllä, mutta siis niinku, sehän tässä on just jännää nämä peräkkäisenä viikonloppuina. Periaatteessa kattaus voisi olla ihan sama täällä, tai siis niinku sama kattaus molemmissa festareilla, mutta silleen, että ympäristö vaihtuu viikon aikana ihan toisenlaiseksi. Tässä on kumminkin semmoinen, mikä purasee tämmöiseen vähän niinku luonnon ihmiseen tässä Nummirokissa. Tää on loistava. Itse otan Ilosaari-rockia. Joskus aikoinaan Sentiselikas lähetti sieltä lavalta vähän sillai oudosti pois, niin ajattelin, että revanssiaika ja mennään tällä ja hyvä soittoaika teltassa vetää, niin luulen, että tää ei tule toistua. Itse otan sitä kyllä kovasti. Muutenkin helvetin hyvä festivaali. Sama muuten täällä. Mä oon käynyt siellä moni kertoja ja nyt pääsee ekaa kertaa siellä soittaa, niin on kyllä isot odotukset. Mitäs Kimmo venailee? Silakkamarkka. Keikkoja. Mulle on ihan sama, kunhan saa soittaa. Näin. No tosiaan Ville on tunnettu Sentensedistä ja sen jälkeen sulla oli Boys on Black, joka tuli myöskin tunnetuksi, mutta sitten se loppui aika lailla niin kuin seinään, niin voisitko hieman itse avata, että mitä siinä niin kuin loppujen lopuksi tapahtui ja oliko tarkoituskin sen bändin jälkeen vetää hetki henkeä ennen kuin hypätään niin kuin uuden yhtyeen mukaan ja mitenkä tämä niin kuin käytännössä lähti rullaamaan? Monta kysymystä. No pähkinänkuoressa sillä, että mä olin jo tavallaan säveltänyt seuraavan Boys of Blackin levyyn. Sitten mä kuuntelin te demoja, niin se kuulosti siltä, että siinä lämmiteltiin vanhoja biisejä. Mä en saanut minkäänlaista niin kuin tunnetta siihen hommaan. Se kuulosti vaan paskalle ja sitten mulla oli pakko puhaltaa peli poikki. Niin kuin, ja mä sitä juttelinkin PP Rumpalin kanssa, että nyt ei vaan niin kuin lähde, että nyt täytyy tehdä jotakin radikaalia sen enempää siihen menemättä, koska niin kuin tiedäthän kun ne on perheasioista ei puhuta ulkopuolisille anyway, mutta että sitten pikku hengäystauko ja mulla on semmoinen pieni kotistudio ja studio on tosissaan niin kuin se on, sanotaanko semmoinen rähmäluola, niin siellä nauhoittelin sitten, alkoi tulla niitä vanhoja rässiriffejä ja tykkäsin ja siinä erinäiset muutamat ystävät sanoivat, että pitäisikö noihin paskoihin kerätä bändin ympärille ja sattumien kautta sitten löytyi nämä ukot, jotka tykkäs ja
siinäpä se oli vähän niinku pähkinänkuoressa. Raatokärpäset löysi paskaläjä. Mutta tuosta PP loppumista vielä sanon sen, että niinku, mä oon aina ollut sitä mieltä, että täysillä tai ei ollenkaan. No tosiaan musiikillisesti käsittääkseni oli tässä bändissä ideakin seilata hieman raskaammissa vesissä kuin Poison Blackin kanssa. Ja mua viehätti se ajatus, sitten kun se alkoi se bändin ajatus kypsyä, että olisi niinku orkesteri, millä ei musiikillista menneisyyttä, tiettynä puhtaalta pöydältä aloittaa, että se alkaa se häpäisy niinku ihan nollista. Siinä voi niinku, tiedätkö, munata itsensä saatana ihan suoriltaan, niinku, kun ei ole mitään mihin verrata. Se ajatus kiihotti ja sitten äitille terveys. Niin tuleeko siinä niin kuin loppujen lopuksi, kun tekee esimerkiksi Sentencenin kanssa monta levyä putkeen ja Poison Blackin kanssa monta levyä putkeen, niin tuleeko siinä jossain vaiheessa semmoinen fiilis, että tavallaan se bändi on jossain määrin itsensä vanki, että se ei voi niin kuin tavallaan liiemmin hypätä sitten enää pois sieltä tietyltä alueelta, mitä fanitkin ehkä odottaa kuulla? Ehkä mä vähän eri mieltä sillä, että Poison Blackissa ja Sentenceissä kävi ainakin minun osalta se, että mä koen, että ei ollut mitään annettavaa enää sille. Osan tuolla voinut kiertää ja rahastaa se 200 € keikasta niin, että nasahtaa. Mutta se on tavallaan sitten taas niinku vetää hiekkapaperilla kätteen, että ei siinä ole mitään järkiä. Ja sitten tavallaan myöskin ihmisille, jotka on rakastanut, olkoon se mikä tahansa bändistä musiikkia, niin minusta se on niinku se erittäin epäkunnioittavaa. Ja niin kuin sanoin, että täysillä tai ei ollenkaan. Ja asiathan tulee luonnolliseen loppuunsa ja se on vaan niin kuin elämää ja niin päin pois. No tosiaan debyyttialbumi teillä on tulossa syyskuussa, niin onko levy jo täysin valmis vai tehdäänkö sitä vielä niin kuin tälläkin hetkellä? Kysypä tuolta. Sanotaan näin, että viimeisiä viedään ja vahvasti voiton puolella. Pikkusiivut vielä. Se on ollut semmonen Via Dolorosa vitut. Puoli vuotta mikno, eikä kun... Niin. Siis, täytyy sanoa, että niinku, tässä on tehnyt oikeesti levyjä aika monia niinku jo soittajana. Ja sitten kun mä itse teen myös niinku työkseni sitä tiskin toisella puolelta tuota muille bändeille levyjä, niitä on tullut tehtyä kymmeniä, jos on jo satoja, niin on tää nyt ollut kyllä jumalauta työmaa, että siis ei se tällaista sessiota ei ole ollut ikinä, että niinku joka ikisessä vaiheessa niinku vaan koko ajan niinku tulee niinku pelkkiä niinku vastoinkäymisien perään. Ja sitten sitä päätä hakataan seinään. Sitten kun saatiin vihdoinkin kaikki äänitettyä, niin mä ajattelin, että no nyt ei tässä enää haittaa, että tän kun vaan miksaa läjää, niin se on siinä. Niin siitäkin sitten kasautui ihan omanlainen niinku mörkö sitten taas. Ja mä aloitin sen jo varmaan 3. kertaa alusta uudestaan, kun en ollut tyytyväinen. Ja sitten välillä piti tehdä jotain muutakin, että sai ajatukset vaan pois. Ja sitten, no nyt yhtäkkiä levylle ilmestyi deadline, niin nyt sitä sitten väännetään aika tiukkaa tahtia tässä näin. Ja pari viikon päästä se on viimeistä valmis. Sitten se lähtee painoon. Koska sitten se on pakko. Sitten se vaan lähtee. No tosiaan, mennäkseni nyt vielä tulevan albumin kappaleiden sanotuksiin, niin Sentencedillä on ollut oma sanoma ja Poison Blackin on ollut oma sanoma, niin oliko S-Toolilla tarkoitus tavallaan tehdä jossain määrin eroavaa tavaraa lyrikoidenkin osalta? No joo, siis Suomessa mitä tulee uutiset ja kaikkia, kun vähän on, mä oon lukenut muutakin kuin jallua, niin mä rupesin niin vituttaa ylipäätänsä kaikki ihmiset, jotka on vallassa ja kuin ne niin väärin käyttäessä ja sun muuta. Ja kyse ei ole missään nimessä siitä, että mä olisin jollain lailla idealisti tai että mulla olisi jotakin sanottavaa tai mä tietäisin, miten asiat menee. Mä oon ihan yhtä lailla osallinen tähän paskatalkoisiin. Tietänä me mennään niin juostaan päällä helvettiin. Tää pallo on niin kuin, tätä ei kohta ole, niin mä vaan kirjoitan niistä asioista, mitkä mua vituttaa tässä elämässä ja ihmisissä ja koitan sitten sieltä revyjen välistä niitä tärkeitä asioita niin kuin
rakkaus, ystävät, kunnioitus ja tämmöisiä juttuja, mutta että ei siinä ole niin varsinaisesti mitään semmoista idealismia muuta kuin, että apina huutaa kuin vituutta. No kuinka tärkeää se on sulle, että sä kirjoitat kappaleita sellaisista asioista, johon sä pystyt tavallaan samaistumaan ja seisoo täysin niiden takana, kun sä laulat niitä? Ismo Alankoa lainatakseni, että välillä on hyvä huutaa vatta jee baby jee, mutta sitten kun tuolla karjuu, niin kyllähän se, jos se oma mielipide on ja sillä, niin onhan se helpompi niitä niin kuin huutaa sitten liikuttavan lähelle nuottia. Kyllä se täytyy jotakin olla, mitä laulaa, mutta että, niin kuin, mä oon aina vituttanut se selittää, että no, ja mistä tää biisi kertoo. Tekin mä tätä vittu Kekäläisen Veijon kiveksistä, että lue siellä, ne on bukleetissa ne lyriikat, kun miten sä selität sen tunteen jollekin, mistä sä oot niinku kirjoittanut, että musta se on vähän niinku ihmisten aliarvioimista, että no tää biisi kertoo jostain ja jostain, koska musiikki, runous, kuvataide, kaikki taide, mikä on itse ilmaisua, niin minusta se pitää jättää sille kuulijalle, lukijalle, kelle tahansa. Voihan sitä aina sanottanut, ei se kato kuin eilen, niin. Mutta sehän on mun mielestä niinku ihan vaan sanahelinää. En mä tiedä vastasinko mä kysymyksen, mutta ihan samassa. Mutta niin kai se on kuitenkin, että jokainenhan sen kuulee omalla tavallaansa. Että se, että sä sanoisit, että joku kappale kertoo jostain tietystä asiasta, niin sehän on tavallaan väärin, koska joku toinenhan voi ajatella, että se kertoo jostain ihan muusta asiasta. No lopuksi vielä hieman bändin tulevaisuuden näkymiä. Levy tulee ilmeisesti syyskuussa, niin minkä näköisiä suunnitelmia on sen jälkeen, vai onko suunnitelmat vielä tässä vaiheessa hyvinkin auki? Ei tässä ole, että sitten syyskuussa startataan Suomea vahvasti keikkaillen. Siinä on mitä siinä nyt on, jokunen pätkä ja katsotaan sitten mitä sitten sen jälkeen. Kova hinkuhan ulkomaillehan meillä on kanssa. On ja sitten se, pakko vielä tuohon sanoa se, että niinku just tuosta niin kun käytiin tekemään sen muutaman keikan pätkä tossa, niin vaikka kierrettiin tuolla niinku Esso vessaetteisiä, niin yhtä vaille oli loppuun myyty. Että se oli mahtava huomata, että ihmisiä kiinnostaa ja näki hymyileviä kasvoja, moshpitit oli kaikki ja ne lähti hyvällä mielellä niin porukat pois sieltä, niin tavallaan lähdetään niin kuin sillä hengellä menemään, että kun tulee kattoo ulostetta, niin lähtee keikaalläkin, että vittu nyt haisi paskaa hyvälle. Niin ja kyllähän käsittääkseni, mitä on itsekin lukenut sosiaalisesta mediasta kommentteja noista kappaleista, mitä te olette julkaissut, niin kyllähän se palaute on ollut todella positiivista. Ja se siinä onkin ollut outoa, kun mitään ei ole laskelmoitu, ja niin kuin Akso tuossa selitti, että vaikeamman kautta, ja sekin, että kun mäkin lautettiin kitaroita ja passoja, ja meillä on siviilityöt niiden ohella Jyväskylä, ja sitten mä 8 tuntia bussissa Lahteen laulaa, niin eikä se mä tulin, niin tämä että ja nyt on Pirtteen mies, niin se on ihan paskalla, ja sitten alettiin, mutta nyt kun mä kuuntelen sitä, mitä siinä nauhalle on mennyt, niin kyllä sillä asennetta on ihan vitusti, että ehkä se on sitten se kaikki reissaminen, kaikki tämmöinen. Mikä se kysymys oli? Vittu, mä oon koko ajan. Mitä sä kysyit? 5:15. Kiitoksia teille tosiaan ajasta ja haastattelusta ja onnea tosiaan ton levyn tiimoilta sekä tuleville keikoille. Haluatteko te vielä lopuksi sanoa jotain suomalaisille faneille, jotka mahdollisesti tämän jälkeenpäin vielä katselee? Jos äänestämisellä voisi vaikuttaa, se olisi lailla kielletty. Sipilä on homo. Mä haluan vaan sanoa sen, että ihmiset ihan oikeasti, YouTubet vittuun ihan oikeasti, käykää keikoilla, baarit pysyy pystyssä, keikkapaikat pysyy pystyssä, käykää keikoilla ihan oikeasti ja joskus vaikka ostakaa levy, koska nykyään kumminkin niinku levyn mukana tulee myös paita tai joku tämmönen niinku, ostakaa paita, sen mukana tulee levy. Mun vanha Anthraxin paita. Ja keikkalippu. Tukakaa Levykauppa X, se tekee helvetin hyvää duunia. Tukakaa keikkapaikkoja ihan oikeesti. Mä oon ihan samaa mieltä ja näin se on, koska se alakulttuurihan se on mennyt tää musiikki, mihin se minun mielestä kuuluukin, mutta että ihmiset tajuas vaan se, että jos kaikki pitää nussia ilmaiseksi, niin ei tätä kohta kukaan tee, että sitten vaan Robinia kattoo ja vittu Frontside Olli ja terveisiä perseestä. Lähtikö se Frontside Olli? No eihän se lähtenyt.